Musta pelasi tässä ratsu D3 siirron. Ja ratsu D3 periaatteessa uhkaa kyllä lähettiä, mutta ennen kaikkea P2 sotilasta. Ja nyt nähdään niitä mahdollisuuksia jo, mitä mustan asema tarjoaa, vaikka ei olekaan kuningattaria laudalla. Ratsu tullessaan D3, niin jarruttaa lähetin peliin pääsemistä, koska P2 pitäisi pitää huoli. Sitten on sellainen ongelma edessä aika nopeastikin, että torni saattaa tulla auttamaan ratsua hyökkäämään tuonne. Jos ratsun kimppuun hyökätään, niin se on mahdollista suojata toisella tornilla D8, ja mustan upseeripeli alkaa olla aika vaarallisen näköistä. Varmasti tätä suunnitelmaa tai näitä ongelmia ratkomaan valkea pelasi tässä torni B1, joka vapauttaa nyt lähetin liikkumaan. Seuraavaksi on aika miettiä, että mikä oli Garri Kasparovin seuraava siirto.